oikastaa niin kuin paikallisetkin tekee. Siellä on satama vissiin. Burgeri oli hyvä. Ranetkin oli hyvät, mutta ketsuppia ei ollut ollenkaan. Se oli vähän niinku negatiivinen juttu. Siellä on toi. Se ei ole elävä. Ruokailutilaa on riittävästi. Ja tuolla jossain edessä. Tuolla. Kuvan keskellä se on Itämeri. Ja minulla ei ole edes olutta täällä enää. Mikä on pettymys.